ollut kansalaisten tulilinjalla pariin otteeseen viime aikoina. Ensin ihmeteltiin sitä, miksi Yle haluaa poistattaa YouTubesta katsojan tekemän parin minuutin mittaisen Yle-kriittisen videoklipin. Toinen, hieman vähemmälle huomiolle jäänyt kansalaispalaute liittyy suoremmin Ylen omiin sisältöihin. Kyseessä on Yle Kioskin tuottama Hehku-niminen podcast. Hehku-podcastin idea on lyhyesti seuraava. Mies ja nainen puhuvat studiossa omasta parisuhteestaan. Suhdetta ei tosin saa kutsua parisuhteeksi, koska nainen kokee sellaisen epämiellyttävällä tavalla monogamiaa edistäväksi. Joka tapauksessa esimerkiksi yhdessä jaksossa mies muistelee, kuinka nuoli naisen kun tämä oli sillai kyljellään tai mahaltaan sängyssä. Miehen mukaan hänelle tuli kesken nuolemisen joku isompi kiihko tai semmonen fiilis, että nyt mä haluun. Mies oletti myös naisen olettavan, että nyt sun on parasta, mitä voi tehdä. Ylelle esitetyn kansalaispalautteen keskeinen kysymys on tiivistetysti seuraava. Miksi verorahoja käytetään tähän? Tämä on perusteltu kysymys. Suomi nimittäin on osa EU:ta ja EU-jäsenmaita sitoo EU:n kilpailuoikeus. Kilpailuoikeuden keskeinen periaate on, että veroilla saa tuottaa vain sellaisia tavaroita ja palveluita, joita ei markkinoilla synny, mutta joita yleinen etu vaatii. Poikkeusluvalla voi tuottaa sellaistakin, mitä markkinoilla syntyy, mutta edellytyksenä on aina yleinen etu, niin sanottu yleishyödyllisyys. Esimerkiksi terveyskeskukset ovat EU-lain tarkoittama yleishyödyllinen palvelu. Yle kuuluu tähän poikkeuslupien sarjaan. Sillä on siis oikeus tuottaa sellaista, mitä markkinoilla kyllä syntyy, eli mediasisältöjä, kunhan ne ovat yleishyödyllisiä. Nyt me joudumme kysymään, millä perusteella yleinen etu vaatii tietoa siitä, miten studiossa ollut mies nuolee studiossa olleen naisen ja ajautuu sen myötä isompaan kiihkoon. Twitterissä tähän vastaa Hehkun tuottaja Ville Seuri Yleltä. Ymmärrän julkisen palvelun niin, että se tarjoaa maksukykyyn katsomatta tietoa, joka tukee ihmisiä oman elämän ja yhteiskunnan toimijoina. Näin ollen hyvinvointi kuuluu kattaukseen. Seksuaaliseen hyvinvointiin kuuluu omien halujen sanoittaminen ja kommunikointi kumppanien kanssa. Tätä ei opeteta missään ja tähän Hehku tarjoaa apua esimerkin kautta, jatkaa Seuri. Seurin mukaan seksistä puhuminen ja oman identiteetin etsiminen kuuluvat nuoruuteen ja siihen Hehku vastaa. Sanoittaminen on erityisen tärkeää, kun halutaan varmistua seksin suostumuksellisuudesta, kirjoittaa Ville Seuri. No, Seurin perustelut antavat ehkä vastauksen siihen, miten he keskenään ovat toimituksessa perustelleet itselleen tämän podcastin tarpeellisuuden. Sen sijaan Seurin twiittiketju ei vastaa siihen kaikkein keskeisimpään kysymykseen. Eli onko tämä sellaista yleishyödyllistä sisältöä, jota verovaroin on EU-lakien mukaista tuottaa? Se, että Ylellä tekijät itse kokevat jotakin tärkeäksi, ei tarkoita, että se olisi EU-kilpailuoikeuden mukaan laillista. Ja juuri tähän liittyy Sanoman äskettäin tekemä kantelu Ylestä EU-oikeuteen. Sen mielestä Yle nimittäin oli laajentunut laittomasti sellaisille toimialoille, jotka eivät Ylelle kuulu. Hehku-podcastin tuottaja Ville Seuri itse asiassa aloittaa koko twiittiketjunsa määrittelemällä julkisen palvelun oman mielensä mukaan. Tässä seurilaisessa katsannossa ei ratkaisevaa enää olekaan EU-kilpailuoikeuden asettama edellytys yleishyödyllisyydestä. Sen sijaan Seuri ymmärtää julkisen palvelun niin, että se on maksukykyyn katsomatta tietoa, joka tukee ihmisiä oman elämän
ja yhteiskunnan toimijoina. No, mikä on maailmassa sellaista tietoa, joka ei tue ihmistä joko hänen henkilökohtaisessa elämässään tai yhteiskunnan toimijana? Aivan oikein, ei sellaista tietoa ole olemassakaan. Seuralaisittain siis mikä tahansa on julkista palvelua. Toki tämä ei tule yllätyksenä, tarjollahan todellakin on ihan mitä tahansa. Ehkä jykevin peruste Hehku-podcastin yleishyödyllisyydelle on seurin mainitsema ajatus suostumuksellisen seksin edistämisestä. Tässä ajatuksena lienee kutakuinkin se, että jos vain ihmiset puhuisivat seksistä avoimemmin, silloin suostumus tai ei-suostumus tulisi ilmaistua selkeämmin ja esimerkiksi seksuaalirikokset vähenisivät. Ja tässä Hehku auttaa ihmisiä. Nyt täytyy kuitenkin rehellisyyden nimissä myöntää, että vaikka tämä onkin kaunis ajatus, niin olen hiukan skeptinen Hehkun seksuaalirikoksia estävän efektin koon suhteen. Ja kaiken lisäksi mielestäni rikosten ennaltaehkäisy kuuluu viranomaisille, ei mediayhtiölle. Enkä kyllä ole vakuuttunut siitäkään, että valtion tehtävä on millään tavoin kertoa kansalaisilleen, miten heidän tulee seksuaalisuuttaan toteuttaa.